Joo. Mä oon Tuukka Hastrup, edustan Helsingin seudun liikennettä täällä. Sen takia Tampereella mukana, että tehdään tamperelaisten kanssa yhteistyötä ITS Factorin kanssa, Tampereen kaupungin joukkoliikenteen kanssa, Tampereen yliopiston kanssa. Ollaan tehty yhdessä navigaattoriprojektia, joka on nyt täällä Tampereellakin käytettävissä. Sanoisin ensimmäisenä vinkkinä sen, että olen samaa mieltä, että ei kannata tehdä uutta reittiopasta, vaan esimerkiksi jos kiinnostaa tehdä jotain uutta joukkoliikennetoiminnallisuutta, niin mahdollisesti navigaattorin päälle voi rakentaa, että se on, käytetään 100% avointa dataa ja 100% avointa lähdekoodia. Ja sieltä voi hyödyntää kaikki hyödylliset osat. Yksi sellainen rajapinta, jota me käytetään siinä, haluaisin esitellä. Tämä mahdollistaa osittain sen, että sama sovellus voi toimia nyt sit Helsingissä ja Tampereella ja potentiaalisesti missä päin maailmaa tahansa. Eli CitySDK:n osana on yksi tämmöinen rajapinta. Se oli aikaisemmin nimeltään Mobility API, nyt ne on näköjään vaihtanut nimen Linked Open Data Distribution API sillä, että tämä on laajemmin hyödynnettävissä kuin pelkästään joukkoliikennesovelluksia. Eli tämän idea on se, että OpenStreetMap on tosi hyvä paikkatietoaineisto. Sieltä löytyy vähän vaikka mitä. Ja tämä on nyt sitten rajapinta sen. Voi tehdä kyselyitä siihen OpenStreetMap-dataan ja sitten voi rakentaa omia datakerroksia siihen OpenStreetMapin päälle. Mä voin näyttää nyt sitten esimerkkinä. Tämä on siis simppeli REST-JSON-API, mutta niillä on myös sitten tämmöinen Map Viewer, jossa pääsee kokeilemaan helposti niitä kyselyitä. Ja REST-API siinä mielessä, että voidaan kirjoittaa ikään kuin se osaksi sitä osoitetta nyt esimerkiksi, että me ollaan kiinnostuneita vaan Tampereen sisällä olevista hakutuloksista, nodeja, jotka on siellä ja joissa on nyt sitten OpenStreetMap-tagi esimerkiksi Amenity Bench, jos me ollaan kiinnostuneita puistonpenkeistä. Ja sieltä tuli vastauksena, tämä visualisoi tähän sitten sen JSON-datan. Eli ollaan Tampereella ja tässä oikealla näkyy se JSON-muotoinen tulos. Täältä voi myös klikkailla yksittäisiä pisteitä. Nähdään, että sieltä tulee avaimia ja arvoja. Amenity Bench, Backrest, Yes, Material Wood. Eli periaatteessa voisi jopa hakea, että puiston penkit, joissa on selkänoja, jotka on puisia. Eli tällaisia kyselyitä nyt pystyy tekemään. Sitten täältä löytyy esimerkkikyselyitä, paljon muitakin, joihin voi tutustua. Löytyy joukkoliikennedata myös. Esimerkiksi nyt sitten tällainen Pohjois-Hollannin rautatieasemat. Eli tässä on esimerkki kyselystä, jossa on annettu koordinaatit, että miltä neliömuotoiselta tai suorakaiteen muotoiselta alueelta niitä vastauksia halutaan. Eli se on yksi tapa, miten voi rajoittaa niitä tuloksia. Samaten täällä on annettu tämä rajoitus, että 250 tulosta kerrallaan. Tälleen voi myöskin rajoittaa. Mitäs muita mielenkiintoisia esimerkkejä? Sitten täältä löytyy tosiaan esimerkiksi, no riippuen nyt sitten vähän kaupunkiseudusta, että Tampereelta löytyy tällä hetkellä vaan näitä OpenStreetMap ja joukkoliikenne GTFS-tietoja, mutta sit, mitä täältä pystyy potentiaalisesti tekemään, niin löytyy esimerkiksi, joku näistä esimerkkeistä on Amsterdamin tämänhetkinen säätilanne kaupungin osittain. Ja löydänkö mä sitä just nyt? Mikä on tuo Open Service Request Helsinki? No niin, eli siellä on Helsingistä on sitten jonkin verran enemmän. Toiseksi yli. Aivan. Eli ei tarvitse erikseen opetella välttämättä käyttää Open 311 rajapintaa, vaan tämän kautta voi tämmöisenä simppelinä kyselynä tehdä, mitä on 311 pyyntöjä tällä hetkellä auki Helsingissä, ja ne saa myös tällä samassa JSON-muodossa. Sieltä saa kuvaukset ja milloin on pyyntö lähetetty ja
millainen vastaus on tullut kaupungilta, olemme välittäneet ilmoituksen eteenpäin. Niin edelleen. Tämä ei varmaan tunnu OpenStreetMapista vaan. Aivan, eli tämä on nyt esimerkki sellaisesta layerista, joka on tehty siihen päälle. Joka on nyt sitten tässä tapauksessa se Open311 data. Sitten on tosiaan niin, riippuen alueesta, että mitä dataa sinne on tuupattu. Amsterdamista on reaaliaikadatoja just esimerkiksi. Joka pysäkistä voi kysyä sen, että milloin sieltä on lähtöjä. Et nyt esimerkiksi Tampereelta nämä tiedot on saatavilla, niin voisit miettiä, että mikä rajapinta, olisiko järkevää, että Tampereella olisi toteutettuna tämä yhtenä helppona tapana tehdä niitä kyselyitä sitten siihen dataan. Miten tonne siis saa dataa niin, että se löytyy tuota kautta? Kun mä mietin, että HRI:ssä esimerkiksi on julkaistu nyt, mikä siellä oli, joku liikennevalojen sijainti, niin onko se jo viety tonne tai kenen se pitäisi sinne viedä ja miten se tapahtuisi käytännössä? Joo, tämä on vähän vielä työn alla nämä konseptit. Täällä appissa siis on tämä lukupuoli, sitten on kirjoituspuoli, jota varten täytyy pyytää tunnukset, sitten saa oman layerin ja sinne voi sitten kirjoitella mitä haluaa. Toi on niin kuin yksi tapa ohjelmallisesti viedä sinne juttuun. Sitten niillä on myös tällainen content management system, eli käyttöliittymä, jota viranomaisetkin voi käyttää. Eikö yksi tapa olisi viedä se OpenStreetMapin kanssa? Joo, se on riippuen nyt sitten, mitkä tiedot sopii OpenStreetMapiin. Niin, onko tavallaan lupaa viedä? Onko lupaa ja onko se sellaista, jos se on esimerkiksi päivittäin muuttuva aineisto, niin sitten se ei ole hyvä idea laittaa sitä OpenStreetMapia sotkemaan niiden muutoshistorioita ikään kuin. Siinä ei, ihan kaiken datan ei kuulu olla OpenStreetMapissa, sen takia tämä on hieno idea, että otetaan se pohjaksi tämä meidän katuverkko ja geografia ja sitten siihen päälle rakennetaan erilaisia kerroksia, jotka voi sitten olla reaaliaikadataa, usein muuttuvaa dataa, eri tavalla lisensoitua dataa, niin edelleen. Ja sitten kuka tahansa voi siis mennä laittaa sitä dataa? Joo, tehdä oman layerin. Joo. Eikö toi ole siis Rails, open source Rails softa ja nyt tää on niinku hollantilainen instanssi. Onko Suomessa yhtään instanssia tai olisiko järkevää, että Suomessa olisi instanssi? Joo, on suunnitteilla tehdä Suomen instanssi, siitä just keskustellaan, että millä porukalla se pystytetään. Jes. Tulkaa kysyä lisää, jos kiinnostaa tehdä tämän rajapinnan kautta jotain. Kiitos.